Gustav Mannerheim on eräs eniten kunniamerkeillä palkituista suomalaisista kautta aikojen. Tyylistään tarkka upseeri ja herrasmies oli erityisen kiinnostunut kunniamerkkikulttuurista ja tiedosti vahvasti merkkien käyttöön liittyvän historiallisen, sosiologisen ja kulttuurisen viestinnän monet tasot. Kansainvälisiä esimerkkejä noudattaen Mannerheim perusti 2/3 Suomessa nykyisin olemassa olevasta valtiollisesta ansioritärikunnasta. Häntä voikin pitää suomalaisen kunniamerkkijärjestelmän perustajana. Tässä meillä on Mannerheim-ristit, ensimmäinen ja toinen luokka. Tätä toista luokkaa jaettiin 191 kappaletta, ensimmäistä 2. Se annetaan henkilökohtaisesta urhoollisuudesta ja tilanne oli se, että tämä luotiin talvisodan jälkeen. Tuo ensimmäinen luokka, sitä kannetaan kaulassa, kun taas se toinen luokka, se kannetaan rinnassa. Mannerheimhan ei koskaan ollut virallisesti Mannerheim-ristin ritari, mutta Mannerheim suostui suostuttelun jälkeen kantamaan tätä ristiä kannustimena muille. Tämä on risti numero 18 ja tätä numeroa ei kukaan muu ole käyttänyt. Sattuu olemaan niin, että hänen vapaaehtoinen sukunsa oli myöskin numero 18 Suomen ritarihuoneella. Tässä meillä on Suomen korkein kunniamerkki. Suomen valkoisen ruusun ritarikunnan suurristi ketjuineen. Mutta tässä onkin vielä sitten jalokivet ja miekat. Tämä on uniikki kokonaisuus, mutta se onkin annettu 2 vaiheessa. Valtionhoitaja Mannerheim perusti Suomen valkoisen ruusun ritarikunnan 28. päivä tammikuuta 1919 ja suurristin ketjuineen hän sai 16.5.1919. Hän sai sitten tähän lisäksi nämä miekat ja jalokivet 4.6.1944. Suomen valkoisen ruusun ritarikunnan kunniamerkit suunnitteli Akseli Gallen Kallela valtionhoitaja Mannerheimin toimeksi annosta. Gallen Kallelahan käytti hakaristia ahkerasti. Siihen aikaan 1919 sillä oli täysin erilainen merkitys. Poliittisista syistähän hakaristi sitten jouduttiin korvaamaan havuristillä 1960-luvulla. Tämä suurristin rintatähti on tämän näköinen. Ja tämä kiinnitysmekanismi, se on tällainen. Täällä on neula. Se nousee tästä tällä tavalla. Ja tämä neula, se pujotetaan kiinnityslenkkeihin frakissa tai kun olemme Suomessa, tummassa puvussa. Tässä näin meillä on talvisodan muistomitali solkineen. Oikealta nimeltä se on sodan 1939-40 muistomitali. Erikoisuutena tässä on se, että siinä on tuo solki, jossa on Mannerheimin muistolause Candida pro causa ense candido, eli puhtain asein puhtaan asian puolesta. Tätähän jaettiin kaikille sotaan osallistuneille. Edessämme on Pyhän Yrjön ritarikunnan 4. luokka. Tämä on Venäjän keisarikunnan korkein sotilaallinen ritarikunta. Mannerheim sai tämän Opatovin taistelun ansioista
joulukuussa 1114. Ja tämä Yrjön risti valkoisine emaloituneen sakaroineen, se on ollut esikuvana Mannerheim-ristille ja myöskin Suomen valkoiselle ruusulle ja Suomen leijonan ritarikunnalle. Tässä on Saksan Kotkan kultainen suurristi. Sen hän Adolf Hitler toi tänne Suomeen Mannerheimille, kun Mannerheim täytti 75 vuotta 4.6.1942. Mannerheimhan ei ollut kutsunut Hitleriä tänne, mutta kutsuihinhan tulee kuokkavieraita. Edessämme on Ranskan kunnialegionan suurristi. Entente-mielinen Marshal Mannerheim sai tämän huhtikuussa 1939. Tämä Napoleonin perustama kunnialegioona onkin kaikkien nykyisten viisiluokkaisten ansiorittarikuntien esikuva. Tässä meillä on Ruotsin kuninkaallisen miekkaritarikunnan suuren ristin ensimmäisen luokan ritarimerkki. Se on kaularisti, mutta siihen kuuluu myös tämä pieni hopeinen miekka. Tämän marsalkka sai 17. maaliskuuta 1942 ja sen toi tänne Suomeen Ruotsin perintöprinssi Gustav Adolf, joka myös kiinnitti sen henkilökohtaisesti marsalkan rintaan Mikkelissä. Ruotsin kuninkaallisen miekkaritarikunnan suuren ristin ensimmäisen luokan ritarimerkki on korkein sotilaallinen kunniamerkki, jonka voi saada Ruotsissa. Se annettiin Mannerheimille ainoana koko 1900-luvun aikana. Sitä ennen se oli annettu viimeksi 1862 Napoleon III. Nyt meillä on edessämme Romanian eli liittolaismaan Mikael rohkean sotilasritarikunnan kaikki 3 luokkaa, jotka marsalkka sai loppuvuonna 1941. Tähän kuului myöskin oikeus valita Romanian valtion maista 50 hehtaarin kokoinen alue. Ja Mannerheim vitsailikin kenraali Airolle päämajassa, että olisi ihan syytä lähteä Romaniaan valitsemaan sellaista aluetta, jossa olisi öljylähteitä. Tähän saakka olemme katselleet kunniamerkkejä vain vitriinissä, mutta tässä on esimerkki, miten marsalkka asussa kantoi sitä frakissa. Ja tällä tavalla hän ripusti kunniamerkkinsä, kun Helsingin yliopiston promotio pidettiin keväällä 1919. Kaulassa hänellä on tässä Suomen valkoisen ruusun suurristi. Tilannehan on se, että Venäjän keisarikunnassa sai kantaa 2 suurristiä samanaikaisesti sillä tavalla, että toista kannettiin olkanauhassa, mutta toista ihan kaularistin omaisesti. Nämä rintatähdet ovat oikeaoppisesti taskun päällä ja siis aika korkealla. Ja tämä nauhahan on brittiläiseen tapaan katkaistu olkanauha ja se on napeilla kiinnitetty liivin päälle tuonne frakkitakin alle. Ja hyvä on nähdä myöskin se, että tämä Vapaudenristin suurristi miekoin, sen itse risti tuolla alhaalla, sehän on myöskin sovitettu frakin takinlieppeen mukaisesti.